Heisson täällä. Täällä. Tätä ei ole oikeasti helppoa, kun ei ole yksin, mutta pakko yrittää. Niin. Mä ajattelin nyt, kun mä sain tän amnesian, niin aloittaa uuden custom storin teille, jos teitä kiinnostaa. Ainakin on ollut amnesia niinku enemmän suosiossa kuin noi muut. Tai toi, mikä nyt viimeksi oli. Mitä me pelasimme, en enää muista, mikä se oli, joku commented, en muista joku. Ja se jäi nyt kesken, koska mulla vaihtii toi kiintolevy koneeseen ja nyt sitten pääsemme amnesian pariin takaisin, koska sain sen, kiitos vain kaverilleni, kuka osti sen minulle lahjaksi Steamissa. Pitemmittä puheitta, menkäämme kartanoon. No niin, aloitamme sängystä. Ihan kuin mä olisin tehnyt tämän joskus ennenkin. I had got something important to know. Kun en osaa puhua. Ei oo mitään. Menemme pois. Nice house. Ja mie en oo pimeässä huoneessa sen takia, koska minua oikeesti pelottaa. Minä näin viimeinen painajaiset taas tässä pelissä, siis ihan järkyttävää. Ei kiva. Mennään tänne. Mitä näemme täällä? Emme mitään. Letter. Hello Alex. I have honor to invite you to have delicious dinner in my humble castle. Bla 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 bla. Okei. Okay. Huomenna 9. En kyllä. House key. Go to have dinner. On sun pakko, ei mulla nälkä. En varmaan mene. En. Mie mieluummin juomaan viiniä tähän näin. Ups. Ollaankin tässä olla ja ihan pienessä huppelskukkelississa. Oppansa! No sinne meni viimeiset viinit. Amnesia on kyllä niinku sellainen niinku jotenkin vaan niin peli. Mä tykkään niinku tästä tosi. No en ole menossa tuonne pimeään. Hyi. En. No sun pakko taas kerran. Näistä sinäkin lamppu. Täällä on jotain ihan varmasti jotain ihan. Tämä. Onko se täynnä? Olet täynnä. No eipä tietenkään ole täynnä. No, emme siis käytämmepäs, koska pelottaa. Noin! Siinä on mun dinner. Ups. Paistettu peruna. Peruna. Ja leikkaamme sen veitsellä. Näin. Oho, ups. Antaa olla koko peruna. Vahva peruna. Saa ovenkin tolleen. Aa, niin joo, tonne mun pitää mennä. Mä aloin miettiä, että nyt tuli kyllä vaikeusaste. Key to your home, done outside. Siis mun koti on ulkona vai? Okei. Okay. It is really getting dark in here. In my home. Ei anna mun kääntää päätä. Nyt mä saan kääntää päätä. No niin, onks tää mun koti nyt sitten? No ei hullumpaa sun linnassa. Ai jaa, että on niinku ihan arkipäivä, että täältä löytyy tällaisia verisiä kirveitä. Eiku, mitä? Miten se muuten sanotaan? Outside. En tiedä. No niin, öljyä.
Likeu, likeu. Tulepa tänne nyt. Hemmettimisaikainen. Cool. What we have here? Nothing special. What the? Ei. Siis mä ajattelin, että joku tulis tuolta, mutta... täällä kyllä aika siistiä. Tää nyt tuskin on mitään. Mennään tänne. Eiks täälläkään mitään ihmeellistä? Ei oo mitään. Ei. Library. It's large. Ullatus. Et just se minne mie haluan mennä, ei se on lukos. Oho. Kuollemme sitten. Kuollemme. Tuntuu, että minä olisi puhunutkaan mitään pitkää aikaa, kun minä osaan puhua suomea. Joo, minä kuolen. Ois vaan pitänyt kävellä suoraan tänne dining roomiin. No, ei täällä ole mitään. Ennen näissä oli avaimia. Tai joskus. Niissä saattoi näkyä tai olla avaimia. No kuinka pitkä matka sinne nyt on? Onko se tää? Aika tyhjältä näyttää kaikilla kattaus, mutta ei ketään missään. Niinkös? Niinköstä? Aha, kirje. Minullekko? Hi Alex. Other gentlemen came early, so I started to introduce my castle, but don't worry, we are coming back to the dining room. No niin. Minulle viiniä, koska he on... Tai siis se tyyppi on tota... Oh, looks so tasty. So tasty. Vois vaan pilaa kaiken. Homeista leipää. Looks so tasty. There was a quite different flavor. Niin, tää oli mun viini. Koska sain viiniä, koska... Se on... Esittely... Niin mitä he... Mitä helvetti? Ei, ei saa kirjoilla. What the hell was in the bottle? Edes... No, ne juotti mulle jotain ihan kauheata myrkkyä. Apua. Mitä? Hei, what? Hei, oikeesti, tää on ihan kauheeta. Hei, what the fuck? Kuoleks meidät vaan tähän? Did you like my mixture? Where the hell am I? Nee. Hey. Älä jättä. What the fuck? Aha, mun lantteri vietti ja mä en näe yhtään mitään. Tää siis tää on niin äässistä. Hei. Osu siihen. Mene pois. Typerä. Pitäisikö mun niinku mahtua tästä vai? What the hell? Oi ku kiva. Tätähän mä halusinkin. Tätähän mä niinku oikeesti halusinkin. Ollaan niinku ihan seipäässä ja jotain kakkaa. No niin, nostas nyt se. Nosta vahva mies, nainen, kuka olettekaan. Ehkä mun jos pitää kaataa sitä sänkyä. Minne me heitin sen palikan? Jos me otan sen palikan tästä näin. Ja... Ei! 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 Takasin! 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 Hei! Picked up hammer. Eikö?
Kyllä vaan! Joo, kato, mä joudun takaisin tähän samaan paikkaan ja nyt toi... Toi huomas minut ja tappo näköjään. Did you like my dinner? Mä en syöny edes mitään. Fuck this shit. Siis tää vaan lakas niinku silleen, että... Mä otin vaan patjan maasta. Tämän patjan. Nostin maasta. Niin tää koko kakkelakas. I can't remember anything. Mä en koske suhun enää, typerä patja. Koska pilasit mun pelaamisen. No mutta nyt voimme jatkaa normaalisti. Valo ois jees. Hei, ihan kun mä olisin niinku... Niinku aah. Hei, what the hell, there's is... Ei ku siellä olla... Ihminen oli siellä ja täällä olla jotain. Fuck these empty rooms. Hyi hittää. Yök, ällättävä. Ällönen. Oh, ei, please, ei. Oh, yes, mun lamppunen. Love. Koska lamppunen on paras. Mä en kyllä ymmärtän yhtään tota alkua, et miten mä niinku... Ei, ei oo kiva, ei oo kiva. Älkää, miksi just... miksi nää mitkä ei mene kunnolla kiinne? No. Älä huomaa minua, kiltti. Mene pois. Amnesiaa. Minut! Siis mun sydän hakkaa niin paljon, että minä kestän. Mun käsi on ihan hikinen. Hyi. Dungeon. Tyrmä. Kun täällä on pimeetä, ahistavaa, koko ajan vaan pimeetä. Tällaisia ovia minun. Ui kauhea. I remember when a couple of guys forced me to get in that... En mä kerännyt lukee. Miten te... Aha. Anteeksi. Apua! Ovi kiinni. Ei vittu. Ai mun selkä. Miksi nää avautuu väärään? Mitä nyt? I remember when I was hanging upside down there was...
Alko sahaamaan. Sairasta. Siis muisteleeks tää nyt vai onks tää niinku kierros, joku kierros niinku, että... Muisteleeks tää niinku omiaa vai mitä tää muistelee siis? Aijaa. Mä en niinku nyt... I don't get it. Täällä on vissiin vielä joku. Verta? Nope. En halua. Avautuis nyt silleen nätisti. Kimetat. Oho. Mitä mä tein tuolla? Mitä? Elikkä siis me joudun kävelemään takaisin tänne. Missä on nää kaapit ja kappas kummaa, kun olin sokea. Koska avain on täällä. Mut nyt kaikki on hyvin. Hei, anteeks nyt! Mistä se nyt? Hei! Mikä fucking jäpä tossa on? Eikä se oo täällä. Väärä suunta. Miks toi ääni kuuluu vieläkin? I'm confused. Onneksi mä löysin tän heti. No mitäs täällä? Hyvä, että mennä suoraan. We have built a water engine to open our heaviest doors. There is one little problem. There is a big water. Oh, mä en taju tällaisia tehtäviä, enkä mä jaksais nyt yhtään keskittyä. Joo. Water engine, tämä vai? Down. One lever is not working. You will need another two. Yes, sir. Ei kun se oli täällä, mut kun emme nähnyt. Ja nyt kun löydetään vielä tie takaisin, niin... I'm happy as fuck. Yes, we did it. Great! Fucking great. Ei valoa, ei mitään missään enää. Let me in. Ei! Hei! Mä en näe mitään, tää on lukos. Hei! What the fuck? Mene pois! Umpikuja! Hei, en pääs pois! Ei se voi tehdä mitään! Tässä ei oo mitään järkeä. Pitiks mun... Hei, note. There is one little problem. There is a big one. There is... Tässä ei pitäis olla mitään ongelmaa, mutta... Menetkö nyt pois, jäbyli? Mien kaipaa sinua. Sä ahdistat. Mene
pois! Älä! Älä! Ei! Aha, nyt se tokkaa enää siellä. Eli jos me jäädään nyt tänne jumiin, niin mitäs me sitten tehdään? Hei, meillä on tää! Ai niin, tää on Stonehammer. Se toimi! Se toimi, se toimi. Storage. Where did those bloody footsteps? No ei kyllä kovin pitkät askeleet ole. Kuka nyt ikinä? Jäljet omistaakaan. Tätä tarvitsin. Kiitos. Paljon, paljon, paljon kiitos. Joo, tää on ihan varmasti täynnä vaan tällaisia kaappeja. Sit kun mulla tulee oikeesti hätä, niin... Hyvästi. The fuck? Who is that? And what is he doing here? Ei kine, teidän lappuset. Yllätyksellistä sinä. Ui vit. Kuulkaa, nyt pelataan peliä nimeltä Monta päätä teiltä irtoaa. Ei yhtään vai? Sehän nähdään. Yks. Mitä teet? Ui, kaks! Score. Mitä? Kuule, ei oo kuule sullakaan kohta enää päätä, kun tuut siihen aukomaan. No ei mun pitää sinun räjäyttää kuitenkaan. Ups. Upsi. Waps. Upsi, wapsi, daisy. Thank you, barrel. Barrel. Library. Sit mennään. Otan kyllä mukaan tän. En minä sinä, sinä. Minä sinua haluan, kun me haluan tän käyttöön. Käsä. Käsä on paras. Heil Hitler. Hitler. Nyt se ei uskalla tulla, kun on tälleen. Oho! Se tais tykätä tollasesta. Oliks täällä kaappi? Ei. Alkaaks jo tettimään minua? Nimen tänne. Ei se nyt pääse tästä. Sovitaanko niin? Käsä ei tipu. Käsä on. Nyt niin ärsyttävä. Niku. Tilaa. Noniin, hyvä minä. Ja kolisen täällä. Joo, ei, minä en huomaa mitään. Joo, mä en jaksa. Riittää. Olet tai et. Ruvitaan, että se lähti pois. Joo, ei se oo täällä enää. No worries. Tyhmä mies. Ei oo mitään mulle. En ois halunnutkaan. Miten mie tiesin, että tää on ihan just loppu? Ty. Oi, oispa toi öljytynnyri, mutta ei tietenkään. Fuck!
vitsi, kun taas on vielä täynnä jotain laatikoit silleen, että minä mahu tänne. Se tulee tänne sata varmasti. Älä nää mua nyt. Hups. Se meni pois. Ei täällä oo kettee. Ei täällä oo kettee vittee. Oo nyt kilttiä häivy. Nyt mä meen. Mä oon rohkee. Mä selvisin äskenkin. Mä meen selvin nytkin. No niin. Mutta nyt teemmekin niin, että me lopetamme kuvauksen tähän. Ja jatkamme sitten siitä, että menemme kirjastoon. Heippa!